Jälleen kerran Hollihaassa pelattiin lentopalloa mestaruusliigaa. Tiikerit AKV oli oikeastaan monessa mielessä kahden viikon takainen uusinta. Viiteen erään meni ja 3-2 Tiikerit otti voiton. Kotijoukkoille tuli tilille 2 pistettä AKAlle. Tuliaisiksi kotiin sitten 1 piste. Ja varmaan Mikko Keskisipilä, joukkueen valmentaja, ne kommentitkin aika samanlaisia, että aika lailla heilahteli toi peli tänään ja omia virheitä tuli kohtuullisen paljon. No joo, vähän tietysti itseensä toistamiseksi alkaa menemään, mutta tietysti kyllä tässäkin pelissä se, että positiivisesti joka tapauksessa, että saatiin voitto siitä käännettyä ja 2 pistettä, vaikka tietenkin tosiaan faktat sillä tavalla faktoina, että ei se kummaltakaan mitään hyvää lentopalloa ollut, että kyllä sitä työtä edelleen siellä on. Periaatteessa samojen asioiden kanssa riittää, mutta kuten sanottu, niin meidän pitää olla vaan kärsivällinen ja nyt meillä tulee semmoinen jakso kyllä, että marraskuussa ei ole ihan niin paljon pelejä, että pääasiassa viikonloppuisin pelataan. Pelataan nyt seuraavat 4-5 viikkoa, niin se tarkoittaa sitä, että me pystytään pikkasen jopa lepäämään ja sitten myös reenaamaan kunnolla sitä omaa kuusikkopeliä ja joukkuetta, niin kyllä se tulos sieltä tulee ja tulee peli paranne. Vaikka se ottelupäivä on aina juhlapäivä pelaajille ja varmasti valmentajallekin, niin onko se kuitenkin karu tosiasia, että kyllä välillä tarvii sitä kunnon treeniä ja sitten myös sitä lepoa sopivassa suhteessa? No totta kai joo, että kyllähän se on tietysti, kun pelimäärät on kovat, eikä siinä mitään, se on sama kaikille ja tietenkin ihan mukavahan se on, että pelataan lentopalloa, ei siinä mitään, mutta totta kai kyllähän tämä lokakuu on ollut tosi tiukka, että tasapainoiluahan se on ollut koko ajan sen levo- ja rasituksen kanssa, kyllä varsinkin niillä, jotka on paljon pelannut. No teillä oli tänään aika pieni toi pelaajarinki, 9 pelaajakokoonpanossa. Kalle Määtästä kuultiin ennen peliä vähän huonoja uutisia. Sormin murtumia hän nyt jonkin aikaa ilmeisesti on sivussa. Kyllä, se pitää paikkansa. No tänään kuitenkin passipeli toimi ihan kohtuuhyvin, eli nyt kun yhdellä passarilla mennään, niin toivotaan, että Anton Välimaalla toi hyvä tatsi pysyy ja mies pysyy ennen kaikkea terveen. No joo, totta kai. Kyllä Anton pelasi hyvän pelin tänään, että passipeli oli meiltä ihan sanotaanko, että parasta osastoa melkein tänään, että siinä ei missään nimessä kyllä. Sen takia se meidän hyökkäysvirhemäärä ei ollut suuri, että passarilta oli kyllä hyviä ratkaisuja ja laadukkaita passeja. No pitäisikö nämä AKA-pelit suoriltaan niin mennä siihen 5. erään ja jättää 4 erää pelaamatta, kun tuntuu, että vähän teillä keskenään niin mennään aina pitkän kaavan mukaan? Niin, en mä tiedä, mä olin varma tänään, että me ollaan sen verran saatu oman pelin tasoa nostettua, että nyt otetaan 3 pojoa, jos ei 3-0, niin vähintään 3-1, mutta ei näköjään vielä, että kyllä. No, 1 peli on vielä tällä kaudella, heitä vastaan jäljellä. No niin, se kannattaa löydä sitten 5 erää, jos pitkässä vedossa on sitten pelikohteena, mutta miten toi ensi viikko, miten se on mietitty, että se ensi viikko rytmitetään levon ja harjoittelun ja pelien osalta? No huominen päivä levätään, se on ihan selvä asia, mutta kyllä me toki tiistaina palataan sitten heti aamulla kyllä hommiin ja katsotaan vähän yksilökohtaisesti, minkä verran siinä tarvii lepoa, mutta se on tärkeää, että meillä on nyt kuitenkin aikaa tuossa tosiaan, jos nyt mietitään, sanotaanko se seuraava 4 viikon pätkä, niin meillä on aikaa siinä nyt hioa kyllä juttuja ja käydä sitä omaa peliä läpi tarkemmin. Se on iso juttu sekin. Vaikka niitä virheitä on aika monessa pelissä tullut ja siihen pitää parannusta saada, niin kun katselee kuitenkin tilastoja, niin aika vähän teillä on niitä pelejä, että olette jääneet kokonaan ilman pisteitä. Että kun ne virheet saadaan pois, niin se pistesarke on entistäkin pulleampi. Että siinä mielessä voidaan olla ihan tyytyväisiä kuitenkin siihen tulokseen. No joo, totta kai se on positiivista, että pinnoja kuitenkin tulee, vaikka peli ei ihan timanttia vielä olekaan. Niin kyllä siellä siis potentiaalia on vielä paljon parempaa, mutta töitä vaan pitää tehdä ja kuten sanottua, niin olla kärsivällinen. Mutta Mikko, tässä kohtaa vähän aikaa huilataan ja sitten tiistaina takaisin salille treenaamaan ja sitten sitä kohti uutta viikkoa. Kyllä, juuri näin.